No niin, torstaina pelataan sitten kauden toinen Stadin derby IFK:n ja HJK:n välillä. Ja tällä kertaa IFK on ottelussa kotijoukkueena. Ja tässä nyt meillä on paikalla HJK:sta päävalmentaja Toni Koskela sekä Riku Riski ja IFK:sta Kulttuudisen Hannu Patronen. Ja vähän ennakkotunnelmia käydään tässä läpi. Aloitetaan HJK:sta. Toni, sä oot ollut nyt 5 matsia päävalmentajaa tässä, niin millä mielin HJK lähtee nyt derbyyn tässä? 3 voittoa on tullut sun alaisuudessa. Hieno tapahtuma, taas varmasti tiedossa paljon yleisöä ja iso peli molemmille. IFK on ollut hyvässä vireessä, ei ottanut hävitä, en muista koska viimeksi, olisiko ollut toukokuussa viimeksi joskus. Ja varmasti tiukka peli tulossa ja paljon tunnelmaa katsomassa ja paljon tunnetta kentällä toivottavasti. Itse sulla on tietysti kokemusta näistä derbyistä aikaisemmin, kun olet ollut HJK-valmennustiimissä mukana, niin millaisia muistoja näistä on jäänyt mieleen? No, niin kuin sanottu, niin hienoja tapahtumia on ollut oikeastaan kaikki. Että varmasti sellaisia kohokohtia niin pelaajille kuin valmentajillekin. Jokainen on ollut vaikea peli. Et ei ole kertaakaan, en muista edes saldoa, mutta ei ole kertaakaan ollut helppoa. Onko joukkueen suhteen ja terveystilanne minkälainen tällä hetkellä? Uskoisin, että se on aika vastaava, mitä se oli tuossa edeltävässä pelissä. Et siinä Pelvas pelaa tänään 0-4 riveissä muutaman minuutin saalle ja on sitten meidän käytettävissä torstaina. Yes. Ja sitten Riku, tosiaan tuossa todettiin, että tämä on yksi Suomen isoimmista tapahtumista. Säkin pääsit olemaan mukana tuossa derbyssä keväällä. Onko sillä jotenkin vaikutusta peliin silloin, kun stadion on ihan täynnä, jos sä vertaat sellaiseen matsiin, missä ei ole yhtä paljon yleisöä paikalla? Totta kai, niin kuin Toni just sanoi, niin se tapahtuma luo siihen sen erityisen ilmapiirin tietysti, että se on kiva. Mä missasin sen kauden ekan loukkaantumisen takia mä olin joudun katsomassa sen seuraamaan, niin toivottavasti nyt sitten torstaina pääsi olla mukaan. Mitä on joukkuekaverit sanonut siitä, että millainen ottelu se on pelaajalle? Onko se teille jotenkin erityyppistä valmistautumista suhteen vai on tämmöinen isompi tapahtuma kyseessä? Valmistautuminen ei varmaan sen ihmeellisempi kuin noin muinkaan peleihin heti ja samalla kaavalla mennään tietysti, mutta totta kai tiedostetaan se, että tämä on iso ottelu sekä ja me pelaajille, varsinkin kannattajille muille, että halutaan ottaa hyvä tulos sille. Ei siinä oikeastaan muuta. Yes, kiitoksia. So then we move on to tour. This is now your second derby, so you have one experience of these Helsinki derbies before. How do you feel about it this time? Very much looking forward to it, of course. It's a big occasion and it leaves its life a little bit beside the rest of the games. It's something special, like a cup game. Of course, it's 3 points at stake, but it carries something different also. And for us, it's something that is a chance to make something positive, like a bonus coming. So I think we can attack it with no fear, and that's a good thing. We are in a good situation where we can do that, and that's why I'm very much looking forward to it. What is our situation regarding the team? There was some absences yesterday in Lahti, so will we have some players maybe coming back for this game? Yeah, I think when you look at our game last night, it's quite strong because we play without Origi, Dunsby, Halme, Saira, and who more was missing? Mantila. So these are players that have been playing most of the games so far. So which means we have we are gaining more experience for more players, which is important in the long run. And some of these players will be back on Thursday. Some is questionable today. We will not know until maybe
even game day or day before. So but it looks better than it did in front of the Lahti game. We have now 7 matches without losses for IFKO. This is actually the longest streak without losses for IFKO in Veikkaus Liiga ever. So is there like a good feeling in the team when there have been some good results lately? Yeah, of course. And I think it's like Hannu told in the press yesterday that we have to be humble. We are a young team when it comes to experience, at least experience together in this club. So we have to be humble and to take game after game, and as long as you don't lose, then you are achieving something. And we carry the history of the club, but we are still the little brother in football compared to HJK, and that is right now quite a comfortable situation. Right, thank you. Ja sitten vielä muutama Hannulle, millainen tunnelma on IFK:n pelaajien keskuudessa nyt ennen derbyä? Se on varmasti monelle aika iso ja tärkeä matsi. Joo, totta kai se on tosi hyvä fiilis tällä hetkellä, että ei ole tosiaan susta häviämään millään. Se on tärkeää meille, ja totta kai kaikki odottaa tätä peliä tosi paljon, että pääsee näyttää iso yleisö edes myös, mihin pystytään. Että siinä on vielä paljon kehittävää pelissä, ja toivottavasti pystytään näihin peleihin vähän parempia vastoja vastaan, niin yleensä saatu vähän parempaa peliä aikaiseksi. Että se on meidän tavoite. Mitäs siinä pidetään se lataus semmoisena hyvänä latauksena, ettei mene niin sanotusti liian yli, jos kuitenkin paljon nuoria pelaajia kanssa mukana, niin oletko sä sitten kokeneempana pelaajana siinä mahdollisesti sitten näyttämässä esimerkkiä? No toivottavasti pystyn näyttämään esimerkkiä, mutta kyllä meidän pelityyli on kuitenkin semmoinen, että siihen tarvii vähän latausta sitten, että jos me halutaan pelata sitä meidän oikeat, mihin me halutaan, mihin me pystytään, niin siihen se on vaan hyvä, jos me saamme vähän ekstra latausta. Jes. Sitten otetaan yleisöltä kysymyksiä.